Kun mä olin pieni, isä näytti mulle maailman autoista, missä vanha olikin jotain uutta. Autot ei mua juurikaan aluksi kiinnostanut, mutta vähitellen aloin kuitenkin ymmärtämään, mistä on kyse. Harrastushan siitä lopulta kehkeytyi. Kun ensimmäinen itse entisöity auto oli valmis, tajusin, että tää on se, mitä mä haluan tehdä. Aina ei tiedä, mihin tie vie, mutta jos sä haluat onnistua, on uskallettava vaan lähteä kokeilemaan. Täydellistä ei mun mielestä ole olemassakaan, mutta just täydellisyyteen pyrkiminen on se, mikä takaa upeimman mahdollisen lopputuloksen. Tarkkaan viimeistelyt yksityiskohdat ja tinkimätön laatu joka työvaiheessa saa aikaan kestävän kokonaisuuden. Mitään merkittävää ja ajatonta sä saat harvoin aikaan yksin. Yhdessä tie kantaa kaikkein pisimmälle.